Kävin kerran Roomassa, nyt olen melkein koomassa. Vatikaani ravattiin ja paavit tavattiin. Oli paavin nimi Jussi, mutta hältä hävis pussi. Nyt kertoa voin teille, miten siinä kävikään. Huono onni potki, kaikki suunnitelmat sotki, kun yksin Vatikaanin holvistoihin sotkeuduin. En tiennyt minne mennä, ei ajatuskaan lennä. Eksyksissä harhailin ja muita haeskelin. Kiertelin mä taloa, ei ollut edes valoa. Yllättäen jouduin itse paavin asuntoon. Siellä hiljaa hiivin, mä luoksen nurkkapiisin. Pienen skaapin salaoven siitä aukaisin. Se oli kaikkein pyhin, luullakseni syvin. Kurkotin ja pienen pussin käteeni mä sain. Sitä ympäröivät karvat ja sen neuleet oli harvat. Mikä ihmeen kapistus lie pussi ollutkaan. Laitoin pussin taskuun, ei se tullut matkalaskuun. Lapsille vain muistoksi mun Rooman reissulta. Kun pääsin ulko-oville, mä jouduin aika koville. Nääs turvamiehet toisiansa kilpaa sättivät. Kun aamu viimein koitti, kaikki kirkon kellot soitti. Vatikaani ihmetteli, mitä lienee sattunut. Oli maassa suru uusi ja paavi melkein huusi. Valtakunta romahtaa 1000-vuotinen. Tämä on jo liikaa, soimaa paavi piikaa. Minne sinä olet sen pussin laittanut? Kuule, hyvä Jussi, mikä ihmeen pussi? Sanoi piika, Ootko sakasteista edes katsonut? mun sydäntäni särkee, on se pussi meille tärkeä, sanoi paavi. Ja päätti kardinaalin erottaa, mutta pussi oli mulla ja mä päätin kotiin tulla, ennen kuin tuo Vatikaani ilmaan lennättää. Pussin pienen soman, sen paavin ikioman, mä päätin antaa lapsilleni tuliaisina, mutta tyttö aivan suuttui siitä, yksi nurkka puuttui. Silloin vasta huomasin, mä mitä tehnyt oon. On pussit täynnä paaveja, nyt tarvittaisiin haaveja, kun pikkupaavit hyppelevät ulos pussistaan. Nyt on pikkupaavi siellä ja on pikkupaavi täällä. Levitellyt heitä olen pitkin Eurooppaa. Ja Suomessa on omat pikkupaavit somat. He meitä täällä hallitsee, muka rauha vallitsee. En koskaan mene Roomaan, mä joudun heti koomaan. Nyt lienee parasta myös tämä juttu lopettaa.